2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 12, 1, 13, 2, 14, 1, 2, 15, 1, 2, 3, 16, 1, Yes, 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 yes
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 vielä menee 18 19 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 Jaksaa, paina. Okei, eli naisten kilpailussa pisteellä, lopullisella pisteellä 3, hopeaa nappasi Päivi Mitrunen. Elikkä sieltä tulee tällainen. Kiitos. Ja sitten vielä tällaiset. Kiitos. Onko vain, sori? Et ois kertoa. Joo. Onko näin missä ensin? Ja sitten naisten kilpailussa pisteillä 6 voiton vei Marja Juvas. Ja sieltä. Siitä voi ottaa yleiskilpailun voittaja.